Hei kaikille! Aloitetaan luomiväriprimerilla. Mä käytän Too Facedin Shadow Insurancea. Ja tähän lookiin mä aion käyttää Urban Decay Naked palettia. Otetaan Naked-väriä ja muistetaan taputella ylimääräiset värit pois, ettei tule sotkua. Mä laitan tätä väriä liikkuvalle luomelle sisäsilmäkulmasta ulkoiseen silmäkulmaan saakka. Seuraavaksi otetaan väri Smog ja otetaan tämmöisellä littanalla luomiväriharjalla. Ja laitetaan sitä tonne luomien ryppykohtaan. Seuraavaksi otetaan pörröinen blending-harja. Ja lähdetään sekoittamaan smogia. Jos sulla on hupulliset silmät tai tuplaluomet, kiinnitä erityistä huomiota, kun sekoitat tätä aluetta. Pidä huolta, että molemmat puolet ovat tasaisia. Seuraavaksi otetaan Dark Horse. Ja laitetaan tätä ihan tonne silmän ulkonurkkaan. Pidetään sen muoto pyöreänä. Otetaan se pörröinen harja taas ja sekoitetaan Dark Horsea. Kun se on sekoitettu, otetaan pikkaisen lisää Dark Horsea ja pistetään toinen kerros. Ja toistetaan samat kohdat toisen silmän kanssa. Sitten otetaan Virgin. Ja käytetään tätä väriä kohottamiseen. Muista sekoittaa hyvin. Mä käytän Smog-väriä uudestaan ja mä laitan tätä mun silmän alle. Rajaukseen mä käytän Kikon mustaa liquid lineria ja mä aina aloitan ulkonurkasta. Se on huomattavasti helpompaa saada molemmat puolet täydellisiksi, kun aloitetaan tuolta kärjestä. Seuraa sun luomen luonnollista kaarta. Toistetaan. Onko kellään muulla silmät täysin eri paria? Mulle silmien rajaaminen on todella vaikeata, koska ne ei teknisesti ole ihan identtiset. Ja mun tän luomen iho ei kyllä ole mikään kaikista silein. Seuraavaksi otetaan musta kynä
ja väritetään toi alaripsien raja. Kierretään ripset. Paina alas 2 kertaa ja liiku ylöspäin ja toista. Maskaran aika. Tämä on Lumenea. Silmät näyttää hyvältä, jotenka valmistellaan iho. Tämä on Clarincen Beauty Flash Balm. Lämmitetään sormien välissä ja sitten laitetaan kasvoille. Seuraavaksi otetaan mun lempikauneustuote, BB Cream. Tää on Skin 79 Absolute Total BB Cream, Diamond Edition. Tsiikatkaa miten noi näpyt häviää. Joo, mä näytän täältä kun mä laitan BB-kriimiä naamaan. Mä en oo löytänyt täydellistä peitepuikkoa vielä, jotenka mä pistän tää samaa BB-kriimiä silmien alle myös. Mikä nuoruuden hehku! BB-kriimi pitää asettaa paikoilleen puuterilla, ja tää on Lumenea. Mä tykkään käyttää tätä ammattilaisten meikkisientä. Jos mä käyttäisin tavallista puuteriharjaa, niin se vaan sotkisi ton BB-kriimin. Mä painan sen puuterin mun ihoon asettaakseni BB-kriimin kunnolla. Seuraavaksi kulmakarvat, ja tää on oikeastaan NYXin huultenrajauskynä. Kuvauksissa mä yleensä käytän kyniä korostaakseni mallin kulmakarvoja. Otetaan lättänä harja ja tasataan ne kulmat kunnolla. Silmämeikin lopuksi laitetaan ripsiväriä alaripsiin. Varjostamiseen mä käytän The Body Shopin Shimmering Waves-palettia. Varjostuksen hyvänä nyrkkisääntönä on muistaa, että edetään korvan kärjestä suun kärkeen.
Ja tähän loppuun laitetaan vaaleanpuna, beige ja huulipunaa. Tää on Beige Dandy Diorilta. Ja me ollaan valmiita. Kiitos, että katsoitte. Nähdään myöhemmin.